Hipstadt, puhdistusainetta. Tuoksuu valkoa pilalle. Ote hyvä. Kiitämme kannatuksesta. Kiitoksia. Ja tuosta. Näistä. Joo, kyllä me... No mä tuli miettiä. Siinä on kullanvärinen kynttilä, kultainen kynttilä. Joo, eikä kultainen kynttilä. Kyllä, se on havin kynttilä. Kiitämme kannatuksesta. Käsi illalla tekin voi käyttää. Joo, nyt ei varannu vielä mitään. Kiitos. Jätetään tuolla. Jätetään tuolla.
Thank you.
Tällainen perinteen aika. Toinen on markkinoilla ja tämä on vuoden akaalainen. Mutta toivotaan lavalle tervetulleeksi ne, ketkä sen tulee meille kertomaan. Eli Akaa Nuorkauppakamarista. Saija Kärkinen tässä ja Saila luovutaan tässä mikrofoni tästä eteenpäin. Hyvä markkinaväki. Nyt julkistetaan kauan odotettu vuoden akaalainen. Olkaa hyvä. Kiitos. Jarno taitaa ottaa kuvia, ei pääse ehkä lavalle. Joo. Hyvää alkuiltaa, tai oikeastaan iltapäivää, arvoisa markkinaväki. Minä olen Saija Kopra. Olen Akaan Nuorkauppakamarin tämän vuoden 2022 puheenjohtaja. Ja olen täällä tosiaan, mulla on kunnia julistaa nyt sitten vuoden akaalainen. Akaan Nuorkauppakamari täytti tässä tänä vuonna 50 vuotta. Se on hieno juhlavuosi. Meillä on ollut tosi hienot juhlat. Ehkä olette nähnyt sosiaalista mediasta tai muusta mediasta nostoja tähän juhlaan liittyen. Meillä on hieno historia. Ollaan sitä ylpeitä erilaisista projekteista. Mutta me tarvitaan tulevaisuuden tekijöitä. Ja nyt mä puhunkin kaikille teille, jotka voisi ottaa tämän omakseen. Eli jos sä oot alle 40-vuotias akaalainen, voit olla toki naapurikunnastakin, ei tässä kysytä asuinkuntaa. Oot kiinnostunut itses kehittämisestä, haluat verkostoitua joko alueella tai kansallisesti tai kansainvälisesti. Haluat olla mukana projekteissa, vaikuttaa yhteiskuntaan. Oppia tekemällä ja ehkä löytää sinä samalla hyviä ystäviä uusia. Niin hae ihmeessä koejäseneksi Akaan Nuorkauppakamariin. Löytyy nettisivuilta lisätietoja ja kaavake. Tosiaan tuossa sanottiinkin jo, että ei tiedetä kuinka mones nyt tämä vuoden akaalainen julkistus on ja se on nyt 43. Ja koska niitä on joka vuosi 43 vuotta kerrottu, niin se on sitten 79 vuonna ensimmäisen kerran julkistettu. Toki silloin nimellä vuoden toijalalainen. Tätä ei pystyttäisi järjestämään tätä tapahtumaa tai ainakaan näin niin kuin näkyvästi ilman meidän ihania yhteistyökumppaneita. Huhtalan kukkakauppa. Tiedätte, tuolta löytyy Torin kulmalta. He ovat taas meille mahdollistaneet nämä kukitukset. Sitten Etelä-Pirkanmaan osuuspankki järjestää meille tänään juhlallisuudet tämän tilaisuuden jälkeen. Ja Akaan seutu on mahdollistanut tämän näkyvyyden. Eli kiitos, iso kiitos kaikille kumppaneille. Vuoden akaalainenhan toimii sillä lailla, että kuntalaiset ehdottaa, kaikki saa ehdottaa ja siihen ei ole rajoitteita muuta kuin, että pitää olla jotain perusteita, miksi tämän ehdotuksen tekee. Sitten meillä on raati ja raati valitsee näistä ehdotuksista. Nyt varmaan on aika esitellä nämä muut henkilöt täällä lavalla, eli meidän raati. Täällä on Maria Valtonen, vaateliike Huuskan yrittäjä. Sitten on Ossi Heino, tutkija. Sitten meillä oli raatissa Jarno Keskinen, Akaan seutu.
Ja sitten meidän omasta nuorkauppakamarista valmistautuva puheenjohtaja Kristiina Mäkelä. Ja viime vuoden puheenjohtaja oli lavalla täällä, niin Tuuli Joensuu. Jes, eiköhän mennä sitten itse asiaan. Vuoden 2022, vuoden akaalainen, annetaan vähän vihjeitä. 5 pisteen vihje. Hän on tunnettu, monessa mukana, helppo lähestyä. Ehkä aika monta voi tulla vielä mieleen. 3 pisteen vihje. Hän oli mukana Mielan työväentalon lattian purkutöissä. Nyt joku saattaa jo arvata. Annetaan vielä 1 vihje. Kun Akaassa ajettiin mopomiitti, hän oli letkan kärjessä. Luen tästä vielä diplomista muutaman asian. Mahtavaa heittäytymiskykyä, paikallisen hyvinvoinnin ja kulttuurin edistämistä, akaalaisen yhteisöllisyyden ja yhteistyön lisääminen. Hän on toiminut esimerkillisesti Akaan johdossa. Antti Peltola, vuoden akaalainen 2022. No niin, arvoisat markkinavieraat ja akaalaiset. Täytyy tässä kohtaa sanoa, että harvoin tulee elämässä asioita isona yllätyksenä, mutta tällä kertaa se kyllä tuli ja täytyy siitä ehkä katsoa tuonne Jarron suuntaan ja muiden suuntaan, joita täällä oli, koska mulla ei ollut minkäänlaista ennakkokäsitystä siitä, että tämä palkinto kohdistuisi minuun. Tulin tänne Jarnon haastateltavaksi yhdessä palkittavan kanssa, mutta näinhän tässä kävi. Mutta nyt kun tässä seison, niin totean sen, että olen todella otettu tästä tunnustuksesta monellakin tavalla. Akaassa on ollut erittäin hieno tehdä töitä. On ollut ilo työskennellä täällä reilu 3 vuotta. Mutta kyllä tästä kiitoksesta tai tästä tunnustuksesta, niin varsinainen kiitos muun muassa kuuluu kaupungin henkilökunnalle, kaupungin johtoryhmälle. Meillä on kaupungilla erittäin hyvä porukka. Mutta ennen kaikkea kaikille yhteistyökumppaneille, akaalaisille yrityksille ja teille kaikille akaalaisille. Teidän kanssa on tosi hienoa tehdä työtä. Meillä on Akaalla edessä varsin valoisa tulevaisuus, vaikka toki nyt ollaan historiallisten muutosten edessä, mutta tehdään yhdessä töitä sen eteen, että tulevaisuus on valoisa. Kiitoksia teille kaikille. Onneksi olkoon myöskin meidän järjestöjen leijonien puolesta. Meni kyllä ihan täysin oikein osoitteeseen. Ja nyt pitää muuten myöskin sanoa tämmöinen asia, että joka vuosi tällä kun juontajana markkinoilla on ja tämä vuoden akalla niin palkitaan, niin aika hyvin on semmoinen, kun tuossa lavan vieressä seuraa ja koko ajan tietää, ketä täällä on, ketä täällä käy ja kuka tulee hyvissä vaatteissa ja näin edespäin. Niin aina on ollut joka vuosi juuri ennen julkaisua pikku haju, että kuka se on. Ja tuossa ennen lavalle tuloa, niin sanon Tuulille, että
mulla on pikku juttu, että kyllä mä tiedän kuka se on. Niin tuli sanoa, että tänä vuonna et tiedä. Jonka takia sitten menin myöskin Saijanan kysymään, että onko vuoden akalainen tulossa lavalle. Jolloin siis kukaan ei ole tiennyt tätä muuta kuin Raati. Onneksi olkoon vielä kerran Antti. Hyvä. Tuli täysin oikeaan osoitteeseen. Thank you.